Jatketaan tällä kertaa taas vaihteeksi tätä viime kerran se tuppistriimiä. Viimeksi vähän oli ongelmia siinä, että auto aliohjaa. Muutettiin pikkasen. Heitettiin arpi täältä takaa mediumilla, kun se oli muistaakseni softi. Ihan vaan sen takia, että saadaan vähän enemmän niinku aliohjausta poistettua, koska se ei vaan tahtonut niinku kääntyä millään noissa nopeissa mutkissa. Sitten tällä kertaa olisi tarkoitus vähän näitä laittaa näitä jousia pienemmille, ainakin edestä. Katsotaan vähän takaa, että pitääkö niitä sitten jäykistää. Joten laitetaan vähän pienemmällä. Heitä nyt 2 klikkiä suoraan. Paljon se vaikutti ride heightiin. Tuolla ride height. 30. Okei, se ei ainakaan tossa suoraan vaikuta. Katsotaan paljon se vaikuttaa sit tuolla. Heitään näitäkin 2 kliksua alaspäin. Sillä ei nyt ainakaan suoraan ollut vaikutusta tuohon ride heightiin, mutta katsotaan mitä se kertoo sit myöhemmin. Vielä voisi muistaa säätää oikeat asetukset tänne. Ja sit, jotta järki pysyy jotenkin, niin radio check. Pientä pit lane speed limit is 80 kilometers per hour. Limit is still on. Disengage it. Pientä taustametodia. Eihän toi nyt oikeastaan kerro muuta kuin kierrosaikoja ja silleen, mut se on ihan mukavaa silti. Täytyy vaan muistaa ottaa pari kierrosta ihan easy. Tässä on niin saakutin liukkaat noin renkaat. Ei vaan niinku tavallaan pyörähtämisen kannalta, mut enemmänkin se, että tää auto ei vaan haluu kääntyy tarpeeksi. Sitten kun jarruttaa, niin ei vaan jarrut toimi. Sitten käytetään tätä hienoa uutta ominaisuutta, eli tallentaa noita pisteitä, niin voi aloittaa kierroksen uudestaan.
En ainakaan pahemmin tunnu, et pitoa puuttuis. That lap time was 122.9. This lap won't count. You've cut the track. Josko nyt olisi renkaat tarpeeksi lämpöiset. Sector one time is good. Ei sit. This lap will be invalidated. Watch the track limits. Track limits, they'll invalidate this lap. Liika kovaa yritystä. No, onpas nyt vaikeeta.
Sector 2 is a tenth off your best. That lap was a 22.7. No jep. Sector 1 is 0.3. Off your best. Oli ihan järkyttävä. Ei vaan mennä millään T1 hyvin. Sector 2 time is okay. Joo, tää on se uusi bemme. Ja siis joo, mäkin grindailin täs pari päivää sitten tota setuppia, kun baselinella tää ei kääntynyt yhtään mihinkään. That was 123.0. Sector 3 time is fast. Nyt taas, mä en tiedä, yhtäkkiä taas toi niinku auto on tosi epävakaa, että on vähän ehkä opiskelua sit. Sector 2 is a tenth off your best. Ei oo mitään tietoa mitä tällä pitäis tässä päästä ajelemaan, mut niinku mä kattelin, että LMP2 on tullut suurin piirtein mitäköhän se oli 2.4 ja 2.3, et se jotain siihen suuntaan tää pitäis olla aika hyvä setti, mut ainakaan Henkka ei ollut päässyt alle 2.4 vielä. Toki ei se 10 kierrosta enempää tainnut olla jo. Sector 3 is a tenth off your best. Sector 1 is a tenth off your best. Onks VR:ssäkin tullut jo? Täytyy käydä kurkkaamassa, koska mä haluan nähdä mitä ne on tehnyt tälle setupille, kun ei tää meinaa oikeesti toimii. Sector 2 is 2 tenths off your best. Okei, täytyy sitten hypätä melkein pitille ja katsoa. Koska jos on paljon tätä enemmän yliohjaama, niin mä en oo kyllä käyttää sitä, mutta tääkin aliohjaa aika paljon samalla. Tai sille on niinku molempiin suuntiin vähän ohjausongelmaa. Tässä kohtaa ehkä helposti yliohjaa, kun lähtee kiihdyttää, ja sit muuten tuntuu, että aliohjaa kaikkiin muihin mutkiin, riippuu siitä, että kiihdyttääkö vai hidastaako siihen.
Joo, tällä pääsee aika tasasta kyllä, et siitä ei ainakaan oo kiinni. Mut pitäis jos saada joku ihan muu setti testattavaks, koska mä en tiedä onks mulla liikaa niinku jotain siipeä vai mikä ihme siinä. Nyt ei tullu katsottua tielle myöskään samalla. Siit pitäis ehkä käyttää Ghost Caria. Tai ees relativea. Mulla on kyllä ratissa relative, mut se ettei hirveesti auta streamin puolella. Mä vaan oon huomannut, että se häiritsee liikaa, jos koko ajan kattoo relativea tossa näytöllä. Oho. Näet kohta sitten. Samaan aikaan katon silleen, aah, no niin. Tuli viesti sit. Lähtee vittu lapasesta. Mut käympäs nyt kattoon se VR-setti sit. No, saa nähdä millaisia nää sitten. Mä olettaisin, että on paljon yliohjaavampi. Mutta katsotaan. Tää ainakin pysähtyy, joten on tää vähän erilainen. Tää tuntuu aiemmin siis, ettei minä pysähtyä näihin mutkiin. Okei, okay, tässä on näin paljon jarrubalanssia takana. Semmonen sitten. Disengage limiter. Olisi ehkä pitänyt katsoa etukäteen vähän. Joo, jarrubalanssi on niinku takapyörien puolella. Okei. Okay.
Täytyy ehkä sit siitä omasta setistä kans kokeilla siirtää jarrubalanssia. Jos sais enemmän tota jarrujen käyttöä hyödynnettyä, kun se tuntuu, että se ei vaan pysähy millään, mutta ehkä se on sit se, että on liikaa edessä balanssi. Joo, voi olla. Tää on ihan erilainen auto kuin mikään noista. Tää on enemmänkin dollara, mutta ei tää... Siis tää käyttäytyy tosi erilailla silleen, että... Ei vittu, tästä tuu mitään. Nyt voi onneksi resetoida. Ja heti ulos. Track limits, this lap will be deleted. Joo, teo. Menee taas ihan ihme yliyrittämiseksi, kun toi yksi mutka menee pieleen. Sen ainakin pystyy nyt sanomaan, että tässä on vähemmän tota downforcea, koska tää kulkee paljon kovempaa tossa suoralla, vaikka oli ihan samanlainen lähtö kuin aikaisemminkin noihin mutkiin. Ei tällä ainakaan kauhean paljon kovempaa vielä pääse kuin mitä tuolla omalla setillä. You've just done a 123.2. That puts you 0.4 slower than your best. Joo, tässä on paljon vähemmän pitoa ainakin. They'll delete this lap, track limits. Jos ei mitään muuta. Sector 1 is a tenth off your best. Meinas heittää taas ympäri. Sector 2 time is good.
on tää seuraava kierros aika lailla totuus siitä, että kuin hyvin tää menee, koska nyt on niinku oikeesti lämpöiset renkaat. That last lap was a 122.9. Sector 3 time is quick. Okei, okay, mä en kyllä tykkää tästä yhtään. Tää ei käänny läheskään niin hyvin, mitä toi oma setti. Toki mä en pysty jarruttamaan tällä niin hyvin. Ainakaan vielä. Last lap time was a 122.5. Sector 3 times okay. No, mä tulin tällä kympä hitaamman kuin mikä on oma nopea. Eli eipä tossa paljon mitään eroa. Tää on vaan silleen, että en mä tällä kyllä vittis ajaa tää pyörähtää niin helposti. Versus toi oma outo kyhäelmä, niin... Joo, ei tässä oo mitään järkeä. Ainoa mitä tällä oikeastaan voisi tehdä, niin... Toi oli nyt hyvä, se kääntyy vähän paremmin. Enkäs mä totakin laittanut vähän alaspäin. Ainakin mun mielestä sen piti olla. No joo. Ja siis jarrubalanssi ehkä 1 tai 2 kliksua taaksepäin. Käydään kokeillaan sillä vielä yksi kierros. Disengage limiter. Nyt mentiin taas pitkäksi, kun ei jarrutakaan ihan niin hyvin. Tostakin olisi voinut vielä katsoa kyllä sen, että onko VRS:ssä mediumi vai hardi jarrupalas, koska... Hardit oli aika mahdottomat. Onkohan siinä jopa soft? Näin.
Sector 2 is 0.4 off your best. Joo, kyllä mä tän setin 10 kertaa 10:stä ottaisin verrattuna tohon VR:ssä. That lap was a 123.3. You're 2/10 off your best in sector 3. Tää on kyllä vikakierros, pitää lähteä. Naikkosta hakemaan ja sitten kauppaan. Niin. Sector 2 is 1/10 off your best. Ja nyt on käytännössä identtinen kierrosaika tämän äskeisen setin kanssa. You've just done a 122.7. Sector 3 is 1/10 off your best. Tää on paljon parempi näin. Sector 1 time's okay. Kerta kiellon päälle, kun tää lähti niin hyvin tää kierros. No ja siitä vielä oma paras kierros tähän. That lap time was 122.3. Seivotaan se tollasena. Noita vielä toi kliksu, nyt on hyvä. Toi pitää vaan poistaa toi. No joo, tai en tiedä onko sillä väliä. Eipä koe.